Tervetuloa Eduskunnan kirjaston verkkokoulutukseen. Minun nimeni on Tommi Peuhkurinen, työskentelen tietoasiantuntijana Eduskunnan kirjastossa ja tänään on aiheena EU-asioiden käsittely Suomessa. Tässä ensiksi esittelen tämän esityksen rakenteen. Eli tämä jakautuu tämä esitys kahteen eri osaan. Ensimmäinen osa on EU-asian käsittely valtioneuvostossa ja toinen osio on EU-asian käsittely eduskunnassa. Eli aloitetaan tästä valtioneuvosto-osuudesta. Tämän näköinen verkkosivu on valtioneuvoston sivuilla, eli EU-asioiden käsittely valtioneuvostossa. Tässä on selitetty yksityiskohtaisesti, mitä valtioneuvostossa tapahtuu, kun tulee uusi EU-asia käsittelyyn. Tämä on hyvin hyödyllinen sivu, mutta mä seuraan tätä omaa PowerPointtiani tässä esityksessäni. Eli tästä ennakoinnista ja vireille tulosta, niin tavallisessa tapauksessa ministeriön vastuuvalmistelija on jo Brysselissä siinä vaiheessa, kun tehdään komission lainsäädäntöehdotusta. Ja sen jälkeen, kun se komission lainsäädäntöehdotus on lähetetty Suomeen, niin se merkitään EUTORI-nimiseen EU-asiain hallintajärjestelmään, joka on pelkästään valtioneuvoston omassa käytössä. Ja jokaiselle uudelle EU-säädösehdotukselle annetaan EUTORI-asiatunnus. Tässä on tämmöinen kaaviokuva EU-asian käsittelystä valtioneuvostossa ja erityisesti tästä voi helposti nähdä, millaisia toimijoita tähän käsittelyprosessiin osallistuu. Mä käyn nämä kohta läpi tarkemmin, mutta siellä on siis EU-ministerivaliokunta korkeimpana orgaanina, sitten valtioneuvoston kanslian EU-asioiden osasto, EU-asian komitea, EU-jaostot ja vielä Suomen pysyvä edustusto, joka toimii Brysselissä. Ylipäätään tästä EU-asian yhteensovittamisjärjestelmästä, että tämä suomalainen järjestelmä on verrattain poikkeuksellinen, kun katsotaan muiden EU-jäsenvaltioiden EU-asioiden käsittelyprosesseja. Et Suomessa tässä on tämä virkamiesvalmistelu ministeriötasolla, eli valmistelija. Sitten on tämä EU-ministerivaliokunta, EU-asian komitea, sen asettamat jaostot, eduskunnan informointi ja sitten Suomen pysyvällä edustustolla on myöskin roolinsa. Ja tämä vastuuvalmistelija, joka on siellä ministeriössä tämä asiantuntija, niin hän laatii e-kirjeen u-kirjelmän perusmuistion tästä aiheesta. Ja valtioneuvoston kanslian sivulla löytyy Suomen EU-politiikkaa koskeva sivusto, joka on tällainen hyvin uutispainotteinen, niin kuin tästä ruudulta näkee. Tässä on näitä tuoreita uutisia, mitä Suomen ja EU-välillä tapahtuu. Mut nyt mä käyn läpi nämä valtioneuvoston toimijat EU-asioiden käsittelyprosessissa. Ja tärkeimpänä toimielimenä valtioneuvostossa on EU-ministerivaliokunta, jonka puheenjohtajana toimii pääministeri. Sen päätehtävä on laatia Suomen toimintalinjat ministerineuvoston kokouksiin. Ja esittelijänä tässä valiokunnassa toimii aina toimivaltainen ministeri. Sihteeristönä on valtioneuvoston kanslian EU-asioiden osasto. Ja silloin kun asia koskee Ahvenanmaata,
niin Ahvenanmaan maakunnan hallituksen puheenjohtaja osallistuu näihin kokouksiin. Sitten seuraavana valtioneuvoston kanslian EU-asioiden osasto, jonka päätehtävänä on EU-asioiden yhteensovittaminen valtioneuvostossa ja kansallisen yhteensovittamisjärjestelmän toimivuus. Kuten jo äsken mainitsin, niin he toimivat myöskin EU-ministerivaliokunnan sihteeristönä ja ovat edustettuna EU-asioiden komitean asettamissa jaostoissa, joihin tulen tässä seuraavana. Tärkeä tehtävä on myöskin Eurooppa-neuvoston eli EU:n huippukokouksen kokousten valmistelu. Siihen tämä EU-asioiden osasto vaikuttaa. Ja sitten vielä nämä EU:n institutionaaliset kysymykset. Se on myöskin heidän tontillaan. Seuraavana EU-asioiden komitea, johon kuuluu ministeriöistä edustus, tasavallan presidentin kansliasta, oikeuskanslerin virastosta, Suomen Pankista ja Ahvenanmaan maakuntahallituksesta. Tämä komitea käsittelee useita ministeriöitä koskevia EU-asioita, esimerkiksi hallituksen vuosittaisia EU-politiikan avaintavoitteita. Huomionarvoista on, että täällä EU-asioiden komiteassa päätetään näistä unionin toimielimiin lähetettävistä kansallisista asiantuntijoista. Tämä komitea kokoontuu ainoastaan 3-4 kertaa vuodessa. Ja sitten tämä jaostorakenne, eli nämä EU-jaostot. Tämä edellä mainittu EU-asioiden komitea jakautuu 35 sektorikohtaiseen valmistelujaostoon. Eli siellä on esimerkiksi näitä maatalousjaostoa ja ulkoasianjaostoa ja niin edelleen. Ja tämä jaostojärjestelmä on tämän koko virkamiesvalmistelun perusrakenne. Kyseisessä jaostossa sitten aina puheenjohtaja ja sihteeri valitaan tuolta toimivaltaisesta ministeriöstä. Jaosto voi toimia kahdella eri kokoonpanolla. Silloin kun kyseessä on laaja kokoonpano, siellä on mukana etujärjestöt ja sidosryhmät. Suppeassa kokoonpanossa on ainoastaan toimivaltaiset ministeriöt ja keskusvirastot. Ja sitten vielä tähän valtioneuvoston rakenteeseen EU-asiaprosessissa kuuluu myöskin tämä Suomen pysyvä edustusto Brysselissä. Tämän edustuston päätehtävä on siis valmistella näitä EU-neuvoston, eli Euroopan unionin ministerineuvoston toisaalta nimeltään, päätöksiä Suomen hallituksen antamien ohjeiden pohjalta. Ja EU:n päätöksenteossa tuo Brysselissähän on keskeisessä osassa valmistelussa nämä virkamieskomiteat, joista tärkeimpänä on COREPER, jossa on edustettuna jäsenvaltioiden pysyvien edustajien tai jäsenvaltioiden pysyvät edustajat. Mä avaan täältä sivuston, jossa esitellään tätä rakennetta. Edustusto ja Euroopan unionin neuvosto. Tosiaan Euroopan unionin neuvosto edustaa jäsenvaltioita. Tämän neuvoston kokouksiin osallistuu jäsenvaltioiden ministerit. Neuvosto on EU-lainsäätäjä yhdessä Euroopan parlamentin kanssa. Ja tässä on sitten seikkaperäisesti ja yksityiskohtaisesti tällä sivulla esitelty tätä käsittelyprosessia nimenomaan Brysselin päässä. Se kuuluu tähän esitykseen sen takia, koska Suomella on edustusto tämän oman EU-edustustomme kautta. Tämä Coreperkin jakautuu vielä kahteen eri kokoonpanoon, jotka on erotettu toisistaan roomalaisilla numeroilla, 1 ja 2. Täällä on sitten lueteltu tällä sivulla, mitä asioita kuuluu 1 ja 2 kakkoskomiteoiden
alaisuuteen. Sitten tässä on selitetty myöskin tätä EU:n puheenjohtajamaa-järjestelmää. Että sehän vaihtuu aina puolivuosittain ennalta sovitun aikataulun mukaisesti. Samoin tässä on vielä tämä Eurooppa-neuvoston kokoukset, eli nämä niin sanotut huippukokoukset. Kun kuulee puhuttava huippukokouksesta, niin se viittaa just tähän Eurooppa-neuvostoon, jossa on siis hallitusten, jäsenvaltioiden hallitusten ja valtionpäämiesten edustuspaikalla, jossa laaditaan sitten yleiset poliittiset suuntaviivat unionin kehitykselle. Joo, ja tässä esityksessäni vielä on mainittu, että Coreperin apuna on siis yli 200 työryhmää, että siellä on erittäin iso määrä ihmisiä valmistelemassa näitä päätöksiä Brysselin päässä. Tuossa oli tuo valtioneuvoston osuus ja nyt mä siirryn tähän eduskunnan osuuteen, eli EU-asian käsittely eduskunnassa. Avataan tuolta eduskunnan EU-asiasivu. Se on tämän näköinen. Sekin on tällainen uutispainotteinen, eli uusimmat EU-aiheiset tiedotteet on tuossa keskellä. Muistutetaan, että eduskunnalla on vahva rooli EU:n päätöksenteossa verrattuna moneen muuhun unionin jäsenmaahan, jonka mainitsinkin jo. Ja eduskunta päättää lopullisesti, miten Suomi suhtautuu EU:ssa päätettäviin asioihin, jotka kuuluvat eduskunnan toimivaltaan. Sitten tässä on näitä viimeisiä EU-aiheisia asiakirjoja, jotka on tulleet eduskuntaan, e-selvityksiä ja U-kirjelmiä. Mä menen näihin kohta lähemmin, toissijaisuusasioita ja niin edelleen. Mutta tästä on niinku hyvä muistaa tosiaan, että eduskunta päättää sen viime kädessä sen Suomen kannan. Valtioneuvosto esittää kantaa ja eduskunta päättää. Ja miten täällä eduskunnassa sitten näitä asioita käsitellään, niin eduskunnassa keskeinen toimija unionin asioissa on suuri valiokunta. Mutta siinä tapauksessa, jos asia koskee ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa, niin silloin se menee ulkoasiainvaliokuntaan. Ja erikoisvaliokunnat ovat lausunnonantajia. Että nämä kaksi tärkeää valiokuntaa, suuri valiokunta ja ulkoasiainvaliokunta, niin kuin hoitaa eduskunnan osalta näitä asioita. Ja Suomen perustuslaissa on kaksi pykälää, joiden mukaan valtioneuvostolla on velvollisuus toimittaa eduskunnalle tietoja EU-asioista, 96 pykälä ja 97 pykälä, jotta eduskunta voi ottaa kantaa niiden käsittelyyn varhaisessa vaiheessa. Ja tässä on tämmöinen kaaviokuva näistä toimijoista, josta jo mainitsinkin, eli suuri valiokunta tärkeimpänä valiokuntana, tärkein toimija eduskunnassa nimenomaan EU-asioissa, ulkoasiainvaliokunta, sitten nämä lausuntoja antavat erikoisvaliokunnat ja joissakin tapauksissa, kun EU-asioita käsitellään, niin niitä voidaan käsitellä myös täysistunnossa, mutta ei läheskään aina. No sitten tämä suuri valiokunta, joka oli siis se keskeisin toimija, niin mä avaan suuren valiokunnan sivun. Ja tässäkin on suuren valiokunnan uusimmat tiedotteet, että mistä ne on päättänyt viime aikoina, niin on nostettu tähän keskiöön. Uusimmat mietinnöt, uusimmat lausunnot, sitten on tämä kokousaikataulu,
viikkosuunnitelma, että pystyy näkemään vähän tulevaankin, että mitä on tulossa käsittelyyn, kokoussuunnitelma useammille viikoille. Ja nämä pöytäkirjat on tietysti tärkeitä, että siellähän sitten näkee sieltä, kun avaa tietyn päivän suuren valiokunnan pöytäkirjan, että mitä asioita siellä on käsitelty ja minkä kannan suuri valiokunta on ottanut kyseiseen asiaan. Joo, tässä on nyt vielä tämä suuren valiokunnan roolin selventäminen tässä diassa. Eli suuri valiokunta todellakin tekee sen päätöksen eduskunnan kannasta perehdyttyään siihen EU:n päätösehdotukseen, joka tulee sieltä Brysselistä. Ja sitten valtioneuvoston sitä koskevaan kirjelmään ja mahdollisesti annettuun erikoisvaliokunnan lausuntoon. Ja suuren valiokunnan kannanotto velvoittaa valtioneuvostoa poliittisesti. Ja ennen EU-ministerineuvoston kokousta, jossa nämä asiat siis lyödään lukkoon, niin toimivaltainen ministeri tulee käymään suuressa valiokunnassa ja kertoo tästä kyseisestä asiasta. Suurella valiokunnalla on myös mahdollisuus pyytää selvityksiä asioiden valmistelusta Euroopan unionissa. Sitten tämä ulkoasiainvaliokunnan rooli, jonka jo mainitsinkin, että ne EU-kysymykset, jotka käsittelee ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa, niin ne menee tänne ulkoasiainvaliokunnan käsittelyyn. Ja samalla tavalla ne kuulee myös ministereitä ja päättävät sitten eduskunnan kannasta, kuten suuri valiokunta, mutta ainoastaan ulko- ja turvallisuuspolitiikkakysymyksissä. Sitten tämmöinen asia kuin toissijaisuusvalvonta. Se ei ehkä käsitteenä ole niin tuttu, mutta idea siinä on kuitenkin se, että Euroopan unionin päätökset olisi tehtävä mahdollisimman lähellä kansalaisia, eli täällä jäsenvaltioissa. Ja kansalliset parlamentit voivat jättää toissijaisuusmuistutuksia unionin toimielimille. Ja muistutuksen perusteena siis näissä tapauksissa on aina, että asiasta tulisi unionitason asemesta päättää kansallisesti, alueellisesti tai paikallisesti. Ja sitten nämä eduskunnan toissijaisuusmuistutukset on hyväksyttävä täysistunnossa suuren valiokunnan mietinnön pohjalta, että tämä on se käsittelyprosessi. Ja ne menee lyhenteellä TS, eli kutsutaan TS-asioiksi. No vielä tästä tiedonsaannista, eduskunnan tiedonsaannista EU-asioista, niin mä avaan sen sivun täältä eduskunnasta. Täällä on erittäin hyvin tämä avattu tämä aihepiiri. Just nämä pykälät, jotka mä mainitsinkin jo, 96 pykälä, niin sanotut U-asiat, 97 pykälä, niin sanotut E-asiat. Että tämä sivu kannattaa lukea. Mä nyt seuraan tässä tätä esitystäni edelleen, niin nämä U-asiat, jotka ovat näitä perustuslain 96 pykälän perusteella eduskuntaan saapuvia, niin ne on ehdotuksia, joista päätetään Euroopan unionissa, mutta jotka muutoin perustuslain mukaan kuuluisivat eduskunnan toimivaltaan. Sen sijaan nämä perustuslain 97 pykälän mukaiset asiat, niin sanotut E-asiat, niin ne on tämmöisiä selvityksiä enemmän luonteeltaan. Ja suurella valiokunnalla ja ulkoasiainvaliokunnalla on oikeus saada valtioneuvostolta tietoja asioiden valmistelusta. Että tämä on se ero niin kuin U:n ja E:n välillä. Että U-asiat ovat nimenomaan eduskunnan toimivaltaan kuuluvia asioita muussa tapauksessa, mutta nyt ne on siis EU-asioita. No nämä U-kirjelmät tai U-asiat tai unioniasiat, noi kaikki kolme termiä tarkoittaa samaa asiaa. Että tämä U-kirjelmä pitää siis sisällään komission ehdotuksen uudeksi lainsäädännöksi,
Sitten muistion esityksen sisällöstä, joka on valtioneuvostossa laadittu, ja sitten myöskin tämän valtioneuvoston kannan asiaan. Sitten kun U-kirjelmä saapuu tänne eduskuntaan, niin eduskunnan puhemies lähettää sen suureen valiokuntaan normaalissa tapauksessa, paitsi sitten ulko- ja turvallisuuspolitiikka-asioissa, niin ulkoasiainvaliokuntaan. Ja määrää siinä vaiheessa, että mitkä erikoisvaliokunnat antaa asiasta lausuntonsa suurelle valiokunnalle. Ja tästä kirjelmän lähettämisestä valiokuntiin ilmoitetaan täysistunnossa. Että siinä on se täysistuntolinkki myös mukana. Ja nämä U-asiat löytyy eduskunnan verkosta vuodesta 1998. Aikaisempiakin on, mutta ne on sitten tuolla paperimuodossa kysyttävissä kirjaston tietopalvelusta. Mä oon nyt ottanut tuohon esimerkiksi, että näytän yhden U-kirjelmän, että millainen asiakirja se on. Tämä on nyt hyvin ajankohtainen, tämä U76 tältä vuodelta 2022. Eli valtioneuvoston kirjelmä eduskunnalle komission ehdotuksesta Euroopan parlamentin ja neuvoston asetukseksi luonnon ennallistamisesta, eli niin sanottu ennallistamisasetus. Ja tämä EU-asetushan tarkoitti sitä, että se tulee sellaisenaan voimaan jäsenvaltioissa. Että aika isosta asiasta kysymys. Ja se on tämän näköinen rakenteeltaan, että tässä on nyt päivämäärä syyskuun 22. päivä. Tämä on laadittu ja vastuuministerinä on ympäristö- ja ilmastoministeri Maria Ohisalo. Ja sitten tähän on seuraavaan osioon on laitettu kirjoitettu tämä muistio, mikä on siis ympäristöministeriössä laadittu 16.9. Ja siinä on myöskin tämä EUTORI-asiatunnus, eli EU/509/2022. Siinä on esimerkki myöskin siitä EUTORI-asiatunnuksesta. Ja tässä sitten selitetään tässä muistiossa, mistä tässä luonnon ennallistamisessa on kyse. Tämä on aika pitkä asiakirja. Ehdotuksen tavoite, ehdotuksen sisältö. Usein nämä voi olla lyhyempiäkin, mutta tämä on kuitenkin. Tämä itse asetusehdotus on hyvinkin laaja. Tässä on sitten valtioneuvoston tämä selvitysosuus. Ehdotuksen säädösmuoto, oikeusperusta. Toissijaisuusperiaatetta on myös käsitelty. Ehdotuksen vaikutukset. Tämä vaikutusosio on hyvin pitkä. Katsotaan täältä vielä, että valtioneuvoston kanta, joo, tätä kohtaa mä hain, että valtioneuvosto esittää tässä kuitenkin oman kantansa. Valtioneuvosto katsoo, että asetuksen tavoitteiden ja velvoitteiden tulee olla kunnianhimoiset, mutta toteuttamiskelpoiset jäsenvaltioissa. Tavoitteiden saavuttamiseen liittyy epävarmuuksia, kuten tietopuutteita. Tämä valtioneuvoston kannan ilmaisu on myöskin erittäin pitkä tässä tapauksessa. Usein se on vaan, että valtioneuvosto yhtyy komission esitykseen. Mutta tämä on siis käsittelyssä edelleen täällä eduskunnassa. No sitten nämä U:n jälkeen tulee nämä E-kirjeet, eli E-asiat, tarkoittaa Eurooppa-asioita.
erotuksena siis unioniasioista, niistä U-asioista. Ne on siis valtioneuvoston selvityksiä muussa kuin eduskunnan toimivaltaan kuuluvassa asiassa. Ja se on tavallisesti yksittäisen ministeriön lähettämä kirje, joka lähetetään siis suoraan ministeriöstä suurelle valiokunnalle. Et se ei käy siellä täysistunnossa, että sekin on iso ero U-kirjelmiin. Ja erikoisvaliokunnat sitten päättää itsenäisesti, antaako ne tästä asiasta lausunnon, toisin kuin U-asian suhteen, jossa eduskunnan puhemies tekee sen ratkaisun. Ja sitten nämä e-kirjeet on saatavana verkossa vuodesta 2001 koko teksteinä. Mä oon nyt laittanut tähän tämmöisen E1 2022, eli tämän vuoden ensimmäinen e-kirje PDF-muodossa. Tämä on tämmöinen komission tiedonanto, joka on sitten maa- ja metsätalousministeriöstä tehty tämä e-kirje ja lähetetty tänne suureen valiokuntaan koskien yhteistä maatalouspolitiikkaa ja strategisia suunnitelmia. Sielläkin on tämä eutoritunnus, eutoriasiatunnus. No sitten näitä ulko- ja turvallisuuspolitiikka-asioita, niin niitä kutsutaan UTP-asioiksi. Ihan tulee tuosta ulko- ja turvallisuuspolitiikka-käsitteestä. Ja ne tulee myös vireille valtioneuvoston selvityksellä ihan vastaavasti kuin nuo e-asiat. Että ne on niin kuin rinnakkaiset ja tasoltaan samanlaiset. Että ministeriöitä tai ministeriöiden selvitykset informoi eduskuntaa ja tässä tapauksessa just ulko- ja turvallisuuspolitiikkakysymyksissä. Ja perustuen siis tähän perustuslain 97 pykälään. Suurin osa noista siis noista asioista, jotka tulee tuonne ulkoasiainvaliokuntaan, ovat EU:n ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa, mutta joukossa on joitakin YK:ta koskevia asioita. Ja nämä UTP-asiakirjat löytyy verkossa vuodesta 2003. Sitten on tämmöinenkin asiakirjatyyppi kuin Y-asiakirja. Tämä Y tulee sanasta yhdentymisasiat ja ne viittaa siis tämmöiseen historialliseen jäänteeseen ennen EU-jäsenyyttä, Suomen EU-jäsenyyttä, etäjäsenyyden aikana. Vuonna 1994 annettiin tämmöisiä yhdentymisasiakirjoja eduskunnalle ja niitä ei ole koko teksteinä eduskunnan verkkosivuilla, mutta ne löytyy valtiopäiväasiakirjoista ihan paperisessa muodossa. Jos niistä on kiinnostunut, niin kyllä ne löytyy. Sitten tämä jatkokirjekäsite, eli nämä U-asiat ja E-asiat, kummatkin voi saada jatkokirjeitä vielä myöhemmin. Ja jatkokirje syntyy seuraavanlaisissa tilanteissa, että jos ehdotus, tämä komission lainsäädäntöehdotus muuttuu niin oleellisesti aiemmasta, että uusi ehdotus edellyttää Suomen kannan uudelleen arviointia tai toisessa tapauksessa siihen ehdotukseen lisätään eduskunnan toimivallan alaan kuuluvia uusia asioita, joihin eduskunta ei siis aiemmin ottanut vielä kantaa, niin silloin laaditaan uutta E-jatkokirje kyseisellä asialle. Ja nämä niin sanotut UJ tai EJ-asiakirjat löytyy eduskunnan verkkosivuilta vuodesta 2001. Tässä prosessissa on keskeisenä osana myöskin tämä ministerien kuuleminen. Eli ennen näitä EU-ministerineuvostojen kokouksia Brysselissä, niin ministerit esittelee suurelle valiokunnalle niitä neuvostossa käsiteltäviä asioita. Tämä kuuluu ihan normaaliin prosessiin. Ja ne on tavallisesti neuvoston kokousta edeltävänä perjantaina suuren valiokunnan kokous ja silloin ministeri saapuu paikalle. Ja valiokunnan jäsenille toimitetaan etukäteen tämän neuvoston asialista ja jokaiseen asiakohtaan liittyvä ministeriön muistio, jossa on valtioneuvoston kanta määritelty. Ja
Ja tässä kuulemisessa, jossa siis tämä toimivaltainen ministeri on paikalla, niin varmistetaan, että tämä asian valmistelu on edennyt suuren valiokunnan haluamalla ja edellyttämällä tavalla. Ja siinä tilaisuudessa annetaan ministerille myös toimivaltuus tulevia neuvotteluja varten. Tämä on siis se etukäteisvalmistelu. Ja sitten sen neuvoston kokouksen jälkeen asianomaisesta ministeriöstä lähetetään kirjallinen kokousraportti suurelle valiokunnalle muutaman päivän sisällä. Ja jos ministeriön neuvostossa jostain syystä joutunut poikkeamaan yhteisesti sovitusta kannasta, niin hänen on tällöin annettava asiasta selvitys ja perusteltava toimintalinjansa. Tämä on todellakin poikkeuksellista, mutta kuitenkin mahdollista. Sitten tämä julkisuusaspekti näissä valiokuntien kokouksissa, erityisesti suurta valiokuntaa ajattelen tässä, niin valiokuntien kokouksethan ei lähtökohtaisesti ole julkisia. Mutta silloin tällöin yhteiskunnallisen keskustelun edistämiseksi ne on avoimia, ne saatetaan lähettää vaikka verkossa. Ja sitten kokouksissa hankitaan tällaisessa tapauksessa asiantuntijakuulemisten kautta tietoa. Mutta tämä ei ole kuitenkaan salaista, tämä toiminta, vaan näistä pöytäkirjoista ja useimmista asiakirjoista tulee julkisia välittömästi sen valiokunnan kokouksen jälkeen. Ja sitten täällä eduskunnassa laaditussa lehdistötiedotteessa kerrotaan myöskin tärkeimmät päätökset, mitä valiokunnan kokouksessa on saatu aikaiseksi. Sitten mä haluan mainita myöskin tämän vaitiolon mahdollisuuden. Eli kyseinen toimiva valiokunta voi itsenäisesti päättää, että edustajan on noudatettava vaitioloa asian käsittelyssä. Se on siis mahdollista. Ja sehän johtuu siis sellaista tilanteesta, että jossa ei haluta paljastaa Suomen neuvotteluvaraa. Mutta suurin osa näistä asioista on ei-luottamuksen varaisia, että tämäkin on poikkeuksellista, tämä vaitiolovelvoite. Sitten eduskunnalla on myöskin Brysselin toimisto, joka palvelee siis nimenomaan eduskuntaa näissä EU-asioissa. Ja se kuuluu eduskunnan EU-sihteeristöön. Mä avaan sen Brysselin toimiston sivun. Ja tässä on niin kuin kerrottu tästä Brysselin toimistosta enemmän. Eli eduskunnalla on siellä tällainen erityisasiantuntija, joka pyrkii seuraamaan EU:n lainsäädäntöaloitteita jo mahdollisimman varhaisessa vaiheessa ja näin helpottaa työn aikatauluttamista eduskunnassa. Tämä on hyvinkin keskeinen toimija. Komission aloitteiden lisäksi asiantuntija keskittyy parlamentin toiminnan seuraamiseen. Ja sitten mitä muuta tämä Brysselin asiantuntija tekee, niin kansanedustajien virkamatkat, niin niissä hänellä on merkittävä osuus, avustaa ja vastaa näistä virkamatkoista, jotka tulee Brysseliin ja muidenkin valtuuskuntien osalta on keskeisessä roolissa. Täällä verkkosivulla todetaan, että kansallisten parlamenttien läsnäolo Brysselissä on vahvistunut oleellisesti viime vuosina. Että tämä on hyvinkin keskeinen siellä. Ja sitten tämä yhteistyö meppien kanssa, senkin voi mainita tässä yhteydessä. Että nämä suomalaiset Euroopan parlamentin jäsenet, niin tämä Brysselin toimisto on heihin yhteydessä säännöllisesti. Ja suuren valiokunnan jäsenet tapaa myöskin näitä suomalaisia Euroopan parlamentin jäseniä näissä erilaisissa seminaareissa. Ja tämän mä haluan mainita myöskin tämän Brysselin toimiston laatimat EU-viikkokirjeet. Että täällä on esimerkiksi nyt tuo viimeinen, mikä on laadittu,
7.11. eli viikko sitten, niin se on niin kuin viikon ajalta kerrotaan näitä EU:n kuulumisia. Tässä on eri toimielimittäin jaoteltu näitä asioita, mitä tämä Brysselin toimisto on halunnut nostaa esiin. Euroopan parlamentista, komissiosta ja EU-neuvostosta. Tämäkin on hyvä tapa seurata EU:n toimintaa, mutta tämä on ensisijaisesti tosiaan tarkoitettu Suomen eduskunnalle. Mutta siis tämä on ihan eduskunnan julkisilla sivuilla, että kuka tahansa voi lukea nämä viikkokirjeet. Niin, ja sitten täällä Brysselin asiantuntijalla on myöskin Twitter-tili, jota päivitetään siellä sosiaalisen median puolella. Senkin mä voisin tuosta vielä näyttää. Tällä hetkellähän eduskunnan asiantuntijana tuolla on Jouni Kauremaa tuolla Brysselissä ja hänellä on harjoittelija-apuna siellä. Että tätäkin kannattaa seurata, jos on kiinnostunut ajankohtaisista EU-asioista. Tässä tuli nyt tätä eduskunnan osuutta hyvinkin laajalti kerrottua, mutta jos haluaa tästä kokonaisuudesta lukea vielä lisää, niin nyt on se tuolta Sitralta, eli Suomen itsenäisyyden juhlarahastolta, on ilmestynyt tänä syksynä ihan tämmöinen uunituore julkaisu nimeltään Miten EU-lainsäädännöstä päätetään Suomessa. Voin avata sitä vähän. Tämä on näköjään julkaistu. Tämä on ihan niin kuin ajantasainen kyllä. Ja erittäin hyvä. Olen tähän itse kyllä jo perehtynyt. Laura Nordström, Jouni Backman ja Lea Konttinen ovat tämän laatineet. Tuosta sisällysluettelosta saa jo vähän käsitystä, että siellä käydään ihan seikkaperäisesti kaikki toimielimet ja miten ne sitten vaikuttaa tähän suomalaiseen käsittelyyn. Joo, tämä on erittäin hyvä. No. Ja sitten vanhempi julkaisu, jossa käsitellään eduskunnan ja valtioneuvoston yhteistoimintaa näissä EU-asioissa, niin se on oikeusministeriön julkaisu, jossa on myös suora linkki tässä esityksessä, niin se on jo tuolta 10 vuoden takaa. Mutta edelleen ihan kuranttia tavaraa sekin. Ja nyt mä haluan kiittää teitä tämän esityksen seuraamisesta. Ja jos kiinnostaa tämä koulutusaineisto, kaikki ne noinen linkkeineen, niin sen voi pyytää minulta sähköpostitse tuosta omasta sähköpostiosoitteestani. Ja tämä koulutuksesta tallennettu video on katsottavissa tässä Eduskunnan kirjaston YouTube-kanavalla koulutuksen jälkeen. Ja voit lähettää minulle ihan suoraa palautetta tommi.peuhkurinen@eduskunta.fi tai sitten Eduskunnan kirjaston palautetta kirjastolle lomakkeella, joka löytyy sieltä kirjaston etusivun alabannerista. Että kiitän teitä.